MC-iituskoulu. Täällä tänään me maistetaan Couple Hearts ja Rainbow Raspberry. Maistetaan sekä näitä. Ihan hyviä, mutta vähän mauttomia. Sitten maistetaan Rainbow Grapefruit. Hyvä on Couple Hearts 2,5/5, koska eivät olleet hirveän maukkaita, mutta ihan hyviä. Ja Rainbow Grape 3,5/5. Ihan hyvää. Se oli MC-iitos 3 täällä. Nähdään ensi kerralla. Show more.